Muistat sitten olla runttaamatta. Joo. No mikäs siinä sihtaassa, kun eläinlääkäri vanhalle oli nuori elukan kivekset niskaan siirtänyt. Niin että kiitos niskaa, mitenköhän se sieltä niska? On ehkä perhonen, nauraen, leikien. Teidän pitäisi mennä vihille. Moi. Mitä varten? Muuten te elätte synnissä. Ei se synniltä tunnu. Kaisuli. Perni. Aina vaan.